tämä etu leijona. Miten tommonen voi kestää tyrskyssä? On ne kestänyt silloinkin aikoina. Katsotaan nyt. Pitäisikö mä uskallan, että tässäkin toi, mistä noi lähtee, noin vaijerit. Toi hässäkki tossa. Kato mikä tossa. Noin purjekki näyttää ihan lakaa. Tämä vaikuttaa, kun tässä näillä on vähän semmoinen valmistelu menossa. Tai sitten tässä vaan on ihan filmaamista. On niitä turvavalia. Katoppa tarkemmin. Tulipas pilvistä nyt just tähän kuunari Helena, joo. Onks tää niinku suomalainen? On. Tää on purjelaivasäätiö. Purjelaivasäätiö alus. Kuuluisa. Mä en tiedä mistä yhteydestä, mutta tää nimi on. Ja mä oon nähnyt tän. Olisiko aika hienoa? Lähteekö mä kaikki sit yhtä aikaa? Mikä tää on tää homma? Sä tuosta Göteborgista vielä hyvä kuva tästä täältä. Musta vai toi valkoinen? Musta. Lähetetään.